No lempiruokahan on aina se, mikä maistuu hyvällä, mutta kyllä varmaan sieltä niin kuin lapsuudesta semmoiset perinteiset kotiruuat. No Porista kun tulee, ne läskisoosihan on semmoinen niin kuin varmaan mitä oli niin kuin joka lauantai. Niin siinä vaiheessa kun sitä oli, niin se oli varmaan niin kuin inhokki, mutta siitä on ehkä paras ruokamuisto. Oma niin kuin ruokafilosofia on tietysti se, että ruohan pitää olla niin kuin ilontuoja. Se ei voi olla pelkästään niin kuin bensa tai polttoaine. Ruoan ympärillä ihmiset kokoontuu ja paljon keskustellaan ja vähän säälittää siinä mielessä, kun ihmiset on niin kuin ajautunut tämmöiseen itse aiheutettuun kiireeseen ja syödään vaan niin kuin tarpeeseen. Ja mulle taas henkilökohtaisesti ruoka pitää olla hyvää aina. Vihaan pahanmakuista ruokaa. Musta on silleen niin kuin makeeta, kun jengi tykkää syödä kimpassa. Kyllähän niin kuin lihan syöminen on tietysti aina niin kuin ollut nautinto. Ja sitten se on ehkä tullut vähän itsestään selvää. Lihahan on liian halpaa siihen nähden, mitä se lihan tuottaminen maksaa. Me suomalaiset ollaan vähän semmosia, no sanotaan nyt kermaperseitä. Halutaan aina ne kalat ruodottomina ja kanat valmiiksi kypsennettynä ja siis tavallaan kaikki pitää olla niin helppoa. Me järjestetään jauhelihaa Suomessa ihan pirusti. Se on helppo konsepti, helppo niin kuin käyttää, tehdä, sopii joka paikkaan, vähän niin kuin broilerifilessuikallekin. Ja sitten kun sä sen hokaat, että sitä lihaa myydään tappiolla, sitä on liikaa, sitä viedään niin kuin ulkomaille sillä verokilla, että joo, tää on niin kuin hyvä juttu, että me myydään näitä antibioottivapaita hienoja suomalaisia tuotteilla alennuksella Kiinaan. Lihan myyminen tappiolla on ihan helvetin huono bisnes. Sen takia syntyi muu brändi. Kun mä menin Poutulle 2017, niin miksi me tehdään näin? Miksi ei tehdä jotain muuta? Ja sitten muu brändikin syntyi. Ruvasin tutkimaan niin markkinaa ja silloin tietysti oli jo nousussa 2018 nämä Impossible ja Beyond Jenkeissä ja ne oli niin siinä haipin alussa. Poutu oli tehnyt vuodesta 2003 tofu-makkaroita, mitkä maistui ihan hirveelle. Ihan hirveän makuisia, ei pystynyt syömään. Ei me tämmöisiä voida tehdä. Meidän pakko tehdä semmoisia tuotteita, mitkä on helposti niin kuin tunnistettavissa ja ne maistuu sille tutulle grillimakkaralle tai pullalle. Tavallaan se vierotushoito olisi mahdollisimman helppoa. Ja sen takia niistä tuli tämmöisiä niin kuin lihan kaltaisia tuotteita. Kävin Los Angelesissa hakemassa matkalaukullisen näytteitä pieni kannukseen ja sanoin, että tätä me tehdään. Ja se oli maaliskuu 2019 ja siitä muu brändi ja tuotekehitys ja tuotteet oli myynnissä 16.9.2019. Eli periaatteessa 4 kuukaudessa runnottiin tuo homma maaliin. Tämä voi leikata pois, mutta mulla on vähän niin kuin lihateollisuuden Subutex. Tämä konsepti on niin kuin no-braineri, että ruokamuutos tulee olemaan niin merkittävä, että me tehdään niin kuin ihan just oikeat juttuja. Mikä se tavallaan niin kuin kasvuvauhti on, se on ehkä se, että miten mennä menemättä siihen miinaan, mihin Oatly ja Beyond Meat on mennyt. Että tavallaan mennään sinne niin kuin ihan kärkeen ja sitten tullaan niin kuin helvetin nopeasti alas. Et silleen koitettu pitää niin kuin maltti tässä tekemisessä. Tämä on niin kuin toinen firma, missä on niin kuin perustamista asti mukana ja silleen käyty syvisvesissä, niin nämä on kuitenkin duunijuttuja. Ei näitä silleen kannata niin kuin ihan liiaksi uniin viedä. Ei niin, että tullaanko me pärjäämään vai ei. Kun tietää, että tulee pärjää. Meillä on täällä semmoinen sisäinen slogani, että aina hyvä, välillä paras. Ja mä oon näille kaikille sanonut täällä, että miettikää tätä asiaa niin, kun te olette täällä töissä, että aina mitä te tahansa teette, niin miettikää, että nämä on teidän omia juttuja. Ja sen verran saa vastuuta, kun jaksaa kantaa. Sitten se rupeaa niin kuin riittävästi ottaa niin pannuun, niin lapa pystyy ja sitten fiksataan se niin kuin kimpassa. Mä en nyt sano, että mä vihaan hierarkioita, mutta kyllä se on ehkä vähän mulle vierasta. Että ei täällä ole silleen, niin kuin, että on pomot ja duunarit. Vaan me ollaan kaikki samaa ja osalla on vaan erilaiset roolit. Mutta kyllä mä koitan luoda silleen, että joku näistä pääsisi niin mun paikalle joskus. Tekisi itteni tarpeettomaksi. Mä muistan vielä sen puhelun, kun mä soitin asiakkaalle, mä ajelin Upiniemeen kohti, poika oli armeijassa silloin ja mä soitin, että hei, mulla olisi tämmönen juttu, että meillä olisi nyt burger-pihvi, mikä on niinku melkein yhtä hyvä kuin Beyond, mutta paljon halvempi. Sitten se vastaus siihen, että okei, paljon te pystytte tekemään niitä. No sitten siinä kohtaa äkkiä, että okei, mitähän mä nyt vastasin tuohon. No, 30 tonnia kuussa, joo, me otetaan ne kaikki. Ja se on ehkä se paras hetki, että ei säätänä, olisi pitänyt sanoa 50 tonnia. Sitten vaan niin lähdettiin etsiä seuraavia reseptejä ja se oli ensimmäinen tuote, mä muistan burger tuli, sitten tuli pulla. Ja tällä hetkellä meillä on noin 75 reseptiä. Ja meillä on myynnissä noin 45 tuotetta tällä hetkellä, mitä tehdään. Sen saavuttaminen tässä ajassa on, niin kuin palkitsevaa.
löydetään niin kuin erilaisia uusia tuotteita, mitkä jengi ostaa. Meillä on tärkeää se, että porukka ostaa ne uudestaan. Et tietysti me tiedetään, että tässäkin markkinassa, mitä me tehdään, niin 95% tuotteista maistuu paskalle. Se vähän niin kuin pilaa tätä niin kuin markkinaa. Ja tämä haippi on aiheuttanut sen, että kaikki haluaa tehdä. Jossain Berliinissä joku hippiporukka keksi, että hei, tehdäänpä nyt plant-based burgeria, tuodaan se markkinaan, niin mitään kärryä. Niin ruokateollisuudessa miten kärryä, miten tuotteita tehdään, tai me tässä niin porukalla vähän kokkailtiin. Ihan kiva, mutta ne maistuu ihan hirveelle. Totta kai tehdään niin vegaaneille ja vegetaristeille, mutta me halutaan se perusporukka muuttamaan niitä ruokailutottumuksia. Ja silloin se tuote ei voi olla liian erilainen kuin se, mihin sä oot tottunut. Missihan on tietysti se, että niin halutaan niin tehdä tämä ruokamuutos tässä, ja tietysti visio on tehdä tämä niin mahdollisimman helpoksi kuluttajille. Sitten jos sä oot syönyt tyyliin niin 80 vuotta jauhelihaa, niin hei, me ollaan tässä tehty 2 vuotta näitä. Ja kenelle ensipuraisu oluesta on maistunut hyvälle? Ei kenellekään. Nythän se on ihan helvetin hyvää. Ollaanhan me niin 80-luvulla niin syöty sitä kokonaista niin kanaa, mikä on ollut kypsytetty jossain johonkin kanaviilokkiin. Se on niin ensimmäinen niin kokemus siitä niin kanasta. Sitten tuli broileri joskus 90-luvulla ja sitten ruvettiin pakkaamaan siihen niin rasiaan ja panna hirveän makuista hunajamarinadia. Tämä on se evoluutio, mikä on meidän opettanut syömään erilaisia asioita. Ja ne on niin tehty niin helpoksi hyväksyä. Jos joku sanoo, että hunajamarinaadi on niin parasta niin hottia, mitä ruoasta voi keksiä. Mutta kuitenkin täytyy muistaa, että 8% broilerista, mitä ostetaan, ne on marinaatio. Mutta mä pesen ne paskat, se mitään pese kuin paat. Siihen voi mariniin pannulle ja pyörittelet, heität purkin ruokakermaa ja otat niin tuorepasta ja sitten se on siinä. Mitä se todellisuus on. Se on vähän niin kuin kuluttajahan valehtelee sujuvasti. Että ostatko luomua? Juu, me ei syödäkään mitään muuta kuin luomua kotona. Kun me ollaan tämmöinen ympäristöystävällinen perhe, kun se menee siihen kaupan hyllyyn, niin ostaa sen tarjouspossutille. Kyllähän tässä me nähdään selkeästi, että täällä on tämmöinen niin kuin huolestunut tulevaisuuden sukupolvi, mitkä ymmärtää asioita. Ja on myös semmoinen sukupolvi, se vanhempi sukupolvi, mikä ei ymmärrä asioita. Nämä tulevaisuuden vaikuttajat ja päättäjät on niin kuin selkeästi ilmaissut sen, että jotain pitää tehdä. Ja sitten syntyy semmoisia niin kuin porukoita, mitkä ei edes kaipaa lihaa. Meitä on täällä 8 miljardia. Kaikilla on suu auki jossain kohtaa. Et jotakin sinne pitää työntää tai sitten niin kuin pitää niin kuin tehdä harvesteria ja vähentää sitä porukkaa. Jos halutaan niin kuin näitä ihmisiä ruokkia, niin sitä ei voi tehdä nykymallilla. Et se on niin kuin semmoinen, se ei mikään trendi, vaan se vaan niin kuin tulee pyytämättä. Ja sen takia, kun puhutaan maakäytöstä, niin paljon kun me saadaan irti tietystä maa-alueesta ruokaa, tulee ratkaisemaan tämän pelin. Ennen mitä myöhemmin. Yhdeltä hehtaarilta saat 2 kiloa niin lihaa ja 160 kiloa kasviproteiinia. Niin se on, jokainen osaa, että 2 on pienempi luku kuin 160. Niin kuin jopa kouluun käymättömät ymmärtää sen. Et nämä tuotteethan tulee olemaan paljon halvempia kuin lihatuotteet. Ja sitten se vaikuttaa taas isosti kuluttajakäyttäytymiseen, että hei, mulla on varaa syödä tätä, mulla ei ole varaa syödä tota. Ei pelkästään sen takia, että tämä niin kuin ilmastonmuutos ajaa siihen, vaan se, että niin mulla ei yksinkertaisesti ole fyrkkaa. Tietysti me ei haluta mitään tehdä väkisin, vaan me halutaan tehdä sen, että se on riittävän houkuttelevaa. Vaan niin ihmiset oikeasti niin nauttii siitä, että tämä ruoka maistuu hyvälle, että mulla on kiva ostaa tätä. Jos sä pystyt näyttämään kaiken, mikä sä teet, niin se on vastuullista. Ei tarvitse mitään piilotella. Ja se on meille ehkä semmoinen niin kuin yksi osa tätä meidän tekemistä, osa strategiaa, että me ollaan täysin niin kuin läpinäkyviä. Ihan siis sieltä niin kuin alusta asti. Ei me tarvitse niin kuin mitään piilotella. Se, ketä sen pystyy tekemään, se on niin kuin vastuullista. Jos sun pitää niin kuin selitellä ja keksiä niin kuin erilaisia niin kuin viherpesutarinoita, niin se ei ole vastuullista. Mähän en voi sietää niin kuin offsettaamista ollenkaan. Se on vähän niin kuin omiin housuihin laskisi. Joo, mä nyt ostin vähän noita päästöoikeuksia jostain, se on musta ok. No ei se ole. Me tiedetään, että maailmassa syödään proteiinia noin 900 miljardilla eurolla. Suurin osa siitä on lihaa, joka tarkoittaa, että meillä on aika paljon lihalaitoksia. Ja nyt kun tiedetään, että lihan kulutus vähenee, niin sitten taas tiedetään se, että kun se lihan kulutus vähenee, niin se tuotantomäärät pienenee. No tehtaat ei häviä mihinkään. Eli siellä vapautuu hirveän määrä kapasiteettia niin kuin tehdä tuotteita. Pouttu tehtaana on osittain konvertoitu kasviproteiinituotantoon, kasvituotteiden tekemiseen. Tämä on itse asiassa meidän business plan ja sen takia osa sijoittajista niin lähti mukaankin tämä, että investointien määrät on niin pieniä
Jotain säätöjä pitää tehdä tietysti, mutta ne ei vaadi semmoisia, että sun pitää joku iso greenfield tai tehdas rakentaa jonnekin niin kuin lakeuksille, että ruvetaan tekemään kasviproteiinia. Ei, vaan sä voit käyttää niitä samoja vehkeitä muun burgereiden, muun jauhiksen, muun makkaroiden tekemiseen, kun sä oot käyttänyt possu- tai nauta- tai broilerpohjaisten tuotteiden tekemiseen. Se on tässä se niin kuin vastuullinen teko. Eli me otetaan hyötykäyttöön se kapasiteetti, mikä vapautuu lihateollisuudelta, tehdään jotain muuta. Kiertotalous tulee tässäkin vastaan, että hei, me voidaan käyttää näitä samoja vehkeitä, tehdä hyvää bisnestä, millä on merkitystä. Yhä Suomi on ollut tässä niin kuin markkinassa niin kuin edelläkävijä. Niin kuin meillä on ne pioneeriyhtiöt, niin kuin Golden Green on ollut tässä niin kuin hyvä niin kuin esimerkki. En mä sano, että me oltiin takamatkalla, me oltiin niin kuin esimerkiksi Ruotsi jo edellä. Ruotsi ei ollut läheskään niin valmis kuin Suomi. Se mikä meissä on hyvää, me ollaan riittävän pieni maa ja riittävän notkea ja nokkela tekemään asioita. Meillä tavallaan se niin kuin suomalainen päätöksentekokyky on tässä ollut kyllä hyödyksi. Mehän ollaan aika niin kuin pragmaattisia siinä, että jos jotain päätetään, niin sitten tehdään. Me oltiin kyllä niin kuin edelläkävijöitä. Kyllä tämä on pioneerimaa tässä. Ja se mun mielestä niin on makeeta, että me voidaan tällä niin kuin mallilla konvertoida se koko suomalainen ruokateollisuus. Alkutuotanto mukaan lukien. Ei niin, että me ollaan uhka, vaan mahdollisuus. Suomalaisia niin kuin luotetaan ja me ei itsekään sitä niin kuin se, mitä meidän hyvyyttä ymmärretä. Kyllä me ollaan niin kuin helvetin hyviä siinä, mitä me tehdään. Mutta ainoa ongelma, meillä on vähän tämmöinen itsetunto-ongelma tämän asian kanssa. Ollaanko me oikeasti niin hyviä? Tässä on itsekin oppinut matkan varrella olemaan ehkä, ei nyt röyhkeä, mutta ehkä vähän rohkeampi. Se tuli siellä eka kerran 21 syksyllä lokakuussa, kun oltiin Anukan messuilla tuolla Kölnissä ja voitettiin meidän Tikka Masalalla se innovaatiopalkinto. Ja se kyllä niin kuin toi vahvistusta siihen, että me tehdään jotain oikein. Se on tässä se varmaan, niin kuin, no ei me ihan niin paskoja ollakaan.